Go Alice. Go Zitar. Go OA6. 5, 4, 3, 2, 1. Ignition and liftoff of the Atlas V rocket with Cygnus. Supplies for the crew, experiments for the science. Kyknus rahtialus ja siten myös Aalto 2 nousevat avaruuteen Atlas 5 kantoraketilla. Sillä on takanaan pitkä historia. Kyseessä on alun perin vuonna 1957 ensilentonsa tehnyt mannerten välinen ohjus, joka sopi erinomaisesti myös satelliittien laukaisuun. Myös ensimmäisiä amerikkalaisia astronautteja kiertoradalle kuljettaneet Mercury-alukset laukaistiin matkaan Atlaksiin. Vuosikymmenten kuluessa raketti on modernisoitu moneen kertaan ja nyt käytössä oleva versio on numeroltaan 5. Oikeastaan vain raketin perusrakenne on enää samaa kuin aikaisemmin. Kaikki elektroniikka on tietysti mennyt uusiksi, rakenteita on paranneltu ja myös ensimmäisen vaiheen rakettimoottorit on vaihdettu parempiin. Lisäksi raketin kylkeen voidaan liittää apuraketteja, joiden ansiosta se voi nostaa avaruuteen suurempia kuormia. Kyknuksen lennolla näitä raketteja ei kuitenkaan tarvita. Raketti kootaan pystyasennossa laukaisualustan luona olevassa korkeassa hallissa ja hyötykuorma liitetään sen päälle myös samassa hallissa. Se yksinkertaisesti nostetaan raketin nokkaan. Raketti siirretään laukaisualustalle 2 vuorokautta ennen laukaisua. Matka avaruuteen laukaisun jälkeen tapahtuu sitten hyvin nopeasti. Tyypillisesti satelliitti on avaruudessa vain noin 18 minuutin lennon jälkeen. Kyknuksen tapauksessa rahtialus irtoaa raketista täsmälleen 21 minuutin ja 5 sekunnin kuluttua laukaisusta, jos kaikki menee hyvin ja mikä ettei menisi, sillä Atlas on osoittautunut hyvin luotettavaksi.